Moro. Tänään maistellaan, onko tää iso hampurilainen parempi kuin nämä pienemmät. Ensimmäisenä vuorossa Big Boy. Mitä oletat? Onko tää hyvä sun mielestä? Joo. Oon mä maistanut. Paukkaa vaan. Pure vaan. Mä en pysty, mulla on rauli. Mä pysty purettua kunnolla. Ja kun mä sopis kuulua. Minkä arvosana on tästä ekalle karkille? Varmaan 4/5. Sanoit 3/5. Ja hyvä, mutta parempaa voi olla. No niin, sit on kasvattu hampparit. Let's get it. Ching ching. Tää on nyt paljon parempaa. Toi äsken oli liian siitkeä, niinku Inge näki. Mut joo, mun mielestä ainakin toi ensimmäinen oli liian sitkeätä, niin tää on paljon parempaa. 4/5. 4,5/5. Suosittelen näitä. Kantakaa tähän koppaa. No niin, nähdään ensi videossa, moikka.